treenaamisesta puheen ollen. Mm. Sä oot treenannut itseäsi niin kuin sairaalaan. Joo, no parinkin kertaa itse asiassa mennään tarkasti, mutta tämä keissi, mistä puhut, on varmaan tämä kahvakuulahomma. Mutta 2012 olin, siis mä olin siis Heinerkkiöiden jälkeen mä siirryin harrastamaan kahvakuulaurheilua, ja se on semmoista niin kuin kestävyyspainonnosta, että mulla on vaikka niin kuin 24 kilon tai 32 kilon kuulaa, mä nostan niin mun pään päälle niin kuin 10 minuutin ajan niin monta kertaa kuin pystyn. Ja puhutaan niin 10-toistoista, tai sitten yhden käden tempauksen pään päälle. Eli onko toi se kahvakuula kilpailu? On. Kilpailuna on tollainen, hei 10 minuutin ajan, ketä vetää kaikista eniten liinejä ylös. Joo, just näin. Okay. Eli se on hyvin raskas. Niin kun, se on sekä kestävyydelle että tolle voimalle aika raskas. Niin kun voit kuvitella, että sulla on, niin kun, no, onko se 32 kiloa on tietysti äärimmäinen, että se on niin se ammattilaissarja, mutta niitä mä oon tehnyt jonkin verran kilpailussa, että 24. Eli jos oli 24, vaikka semmoista lajia kuin long cycle, eli rinnallaveto ja työntö, niin se tarkoittaa siis käytännössä, että mulla on 10 minuuttia aikaa, mä seison lavalla, tuomari on mun edessä, ja mä vedän sen kaksi kuulaa rinnalle, eli 48 kiloa yhteensä, vedän ne pään päälle sille, mä käytän jalkoja apuna, tuonne takaisin rinnalle, taas jalkoja välistä koko ajan. Mä teen koko ajan duuni, ja mun ennätys on 70 kertaa se. Eli mä nostan 70 kertaa 48 kiloa pään päälle 10 minuuttia. Se on tosi paljon duuni. Se on tosi paljon. Ja se tuntuu tosi samalta kuin sparrissa, sä katsot ihan lopussa, että se, kun se ei vaan pysty, niin sä kuitenkin teet. Mutta silti siinä on se ero silleen, sparrissa pystyt... Joku toinen tulee sieltä, niin tosi ei tule ketään muita. Sparrissa se riippuu kenen kanssa sparraa. Mutta sä voit vähän rentoutua. Mutta tossa toi on niinku jatkuvaa duuni. Mutta tossa kahvakuulaurheilussa on se hienous, mitä siis ei mitenkään ilmiselvästi tule esille, mikä on vaikea selittää tässä puheella nopeasti. Mutta kun mä vedän sen, ne kuulat rinnalle, niin siinä on lepopaikka. Mä voin vähän aikaa siinä hengittää. Siinä pitää yrittää rentoutua mahdollisimman paljon. Siinä kun mä vedän pään päälle, siinä on ehkä, jos mulla on liikkuvuutta, niin voin vähän puhaltaa. Että mä en ole koko ajan jännityksessä missään tapauksessa, vaan siinä enemmänkin yritetään rentoutua mahdollisimman paljon. Et silloin vaan kun tarvii, niin se työntö tehdään kova ja sitten saadaan ne kuulat liikkua. Anyway, siinä tehdään paljon töitä. Se on niin kuin selvä. Ja siinä on kroppaa kovilla. Varmaan kaikki pystyy kuvittelemaan. No, 2012 mä olin sitten SM-kisoissa Haapajärvellä. Meillä oli joukkue siellä. Ja siellä sitten tein 32 kiloisilla kuulilta samaa liikettä. Mä en muista montaks mä sain lopulta. Niin toi oli varmaan joku, olisiko ollut lähemmäs 20 tai 30 toistoa. Siis ne on hirveä, se on 64 kiloa sitten. Se on tosi paljon. Mä painan itse vähän yli 80. Niin no sit mä tulin neljänneksi siinä sarjassa. Mä olin 11, että mä olisin päässyt tasaan viereisen tyypin kanssa, ja kun mä olin kevyempi, kun mä olisin saanut pronssi. Ja tosi tiukka kisa, mutta ihan täysillä. Ja kolme viimeistä toistoa mä menin silleen, että mä kiskoin niin kuin se, että jalkojen välillä sinne tuohon rinnalle, ja yritin saada ne sen työtön tehtyä, mutta mulla ei riittänyt ihan enää potku jaloissa, niin ne ei vähän vajaa, niitä ei laskettu, niin toistoa. Mutta mä yritin, tiedätkö, riuhdoin viimeisillä voimilla sen, että mä, ja siinä tosi paljon tehdään niin kuin niskalla, ja tää on siis tällä niin kuin epäkkäillä töitä. Niin, siinä kävi sitten niin, että kisan jälkeen, mä olin neljäs, okei, mä olin tyytyväinen, mä sain oma enkaita vastaan, mutta vähän harmittin, että saan sitä pronssia. Ja sitten mä olin etukäteen ajatellut sitten kotona, mikä on siis todella typerää, enkä enää ajattelisi noin, mutta ajattelin, että no okei, mä vedän niin kovaa, että mä menen vaikka sairaalaan tästä, mutta mä vedän täysin itse keikan. No, niin. Sitten kun on sairaalassa, niin on aina eri fiilis. Mutta se ei mennyt, sitten se oli silleen, okei. Kisan jälkeen mä oon vähän niskakipeä, vitsi, että oi, että nyt varmaan venähti joku paikka. Se on tosi normaali tuollaisessa tilanteessa, kun on täysin äärimmäisessä. Ja bussimatkalla himaan me tultiin sitten Hyvinkäälle bussilla. Niin muista myös huimaa oksettaa niin kuin, ja vähän horisontti lähti keikkaan. Mä ajattelin, että mitä, onpa se nyt jumissa, että en ole ennen näin jumissa ollut, että varmaan mikäläni tai vaan. Niin kuin tämmöinen. Ja sitten käytiin huoltikselle, vähän oksentelin siellä näin. Mutta ei mitään, himaa. Ja sitten duuniin sitten seuraavan viikolla. Oli, olipa hyvä kisat ja näin, mutta... Ja sitten mulla oli työmatka, siellä me matkustettiin jonkin Keski-Eurooppaan, mä olin tämän konferenssihässäkkä, ja sielläkin oli vähän se, no vähän erikoinen fiilis. Mutta sitten kun mä tulin himaan, niin sitten tässä oli myös useampi päivä jo tästä tapahtumasta, tästä kisasta. En osannut mitenkään yhdistää, mutta pääkipää koko ajan, mulla on siis välillä migreeni, niin mä ajattelin, että pitää mennä lääkäriin. Sitten mä olin viemässä lapsia johonkin niin kuin harrastuksiin, ja sitten olin siellä niin kuin vissiin parkkipaikalla. Sitten oli vähän se, että vitsi, mä en kyllä muista, missä mä oon. Että vähän sanoin, että helmetti, mitä mä oon päätynyt tänne. Sitten mä sain vaimolle sanoa tämmönen fiilis, että päähän sattui, niin kuin, mitä tässä on tapahtunut, mä en nyt muista. Sitten se oli, okei, nyt se on tämä lääkäri niin kuin aika nopeasti. Ja no, mä menin sinne, ja sitten siellä se kyseli, mä kerroin, että no hei, vois mä saada migreenilääkkeet, kun mä vähän tällaista näin. Mm. Sitten mä kerroin niistä oireista, niin sitten se oli, joo, että sä jääkin nyt sitten tänne. Että mennään magneettiin. Ja sitten mun magneetissa oli semmoinen tilanne, että mulla oli pikku aivoissa, mikä on siis takaraivossa, missä on ihmisen liikekeskus ja tämä tämmöinen, niin siellä oli infarkti.
Ja sitten se oli johtunut sellaisesta asiasta kuin kaulavaltimon dissekoituma, mikä tarkoittaa sitä, että sen kaulavaltimon sisäpinta on rikki. Mm-hmm. Eli se estää sen veren liikkumisen. Ja se veren, sitten se ei ole liikkunut niin kuin se olisi pitänyt, niin sitten ne aivot oli mennyt niin kuin damakeen siitä. Mm-hmm. Siinä oli tullut sellainen sormenpääkokoinen niin kuin hajonnut paikka sinne pikkuaivoihin. Sitten mun piti jäädä sinne sairaalaan pariksi, oliko mä viikon, en mä muista enää. Siis niin kuin, tästä nyt se on ihan se 8-9 vuotta kohta. Niin Mutta anyway, niin sitten ne pisti mulle niin kuin suoneen jotain semmoista veren ohennuslääkettä, että se veri virtaisi kuitenkin vaikka vain tukossa, koska se on aika vaarallista, se veri ei liiku sun aivoihin, niin sä voit kuolla. Ja sitten mä olin siellä useampia päiviä, ei se ehkä ollut kuin vajaa viikko. Ja sitten mulle annettiin niinku tämmöisiä veren ohennuslääkkeitä, että meppäs sitten kotiin ja kukaan ne saikkuu. Mutta tavallaan se koko keissi on siis se, että se dissekoituma on semmoinen, mikä voi tulla siis kelle tahansa tämmöiselle niinku nuorehkolle henkilölle. Mä oon nyt 44, eli silloin mä oon 33. Niin voi tulla kovan ponnistuksen seurauksena, mutta voi tulla myös hammasharjatessa, jossa on vaan huono säkä. Ja siitä voi käydä niin, että siitä ei tule juuri mitään oireita, tai sitten siitä voi tulla halvaantuminen tai jopa kuolema. Eli mä olin vähän silleen, että no okei, mulla on tämmöinen homma. Niin, mutta siis tokihan siis mä yhdistän sen siihen äärimmäiseen ponnistukseen, mikä mulla tuli siellä kisoja. Mutta olihan mä ponnistellut aikaisemmin, mä olen tehnyt hainyrkkeilyä vuosikausia, mä olin noita kisoja käynyt vaikka kuinka paljon ja vetänyt niin kuin ihan sikakovalla. Mutta nyt yhtäkkiä mulla tulikin sellainen stoppi, että no tää oli niinku, mä muistan siellä sairaalassa, kun mä yksi aamu nousin niinku ylös, mä vähän niinku huimassa, että on vähän vaikea kävellä tässä, mä menin niinku vessaan. Kattelin itteni siinä peilissä. Sitten mä katsoin itse, mä ajattelin, että, niinku, että nyt Marko, että sun identiteetti on niinku ollut tosi paljon tuon sun fyysisyyden, että on niinku urheilu ja niinku tämän kovuuden, niin kun sä oot niinku vetänyt, niinku pystynyt treenaamaan, siellä käsittelee elämän ongelmia myös, niin mitäs nyt sitten tehdä? Että niinku, tää oli vissiin niinku tässä. Että ei varmaan, se oli varmaan treeni niinku siinä. Semmoinen fiilis mulla oli. Ja se oli ihan todella raskas niinku fiilis, tai semmoinen järkyttävä kokemus, mitä sit tietenkin siinä hetkessä mä en tajunnut, mutta nyt mulla kesti no sitten mulla sanottiin, että okei, tässä mitään, että kyllä sä niin tästä selveit, että toi ohennuslääke menee ja se paranee todennäköisesti itsestään. Ja se kaalavaltimo siis, ja se aivoihin nyt tuli, mutta sille ei ole mitään merkitystä, että mulla ei jäänyt sitä pysyviä vammoja, mikä on siis tosi onnekasta, koska voisi olla ihan eri tilanne. Siis mä olin sen kuukauden kotona, laskelin siinä kirjoja ja ihmettelin, että mitäs tämä nyt tämä elämä tästä menee. Ja aina kun mä sattu päähän vähän, kun mulla tuli päänsärkyä, on iskokipurma, että nyt okei, nyt lähtee henkeä, mä pelkäsin nyt kuolema koko aika. Ja sitten myöskin, koska kuukauden saikku oli mennyt ja mulla kävin kontrolleissa, mun piti koko ajan seurata sitä veren ohennemista niin kuin vanhoilla ihmisillä pitää. Niin se oli aina semmoista, niin kuin, että se oli semmoista niin kuin kauhua, tavallaan semmoista, että kaikki on niin kuin, tavallaan ulkoisesti ihan ok, mutta mä pelkäsin koko ajan ihan, että nyt se kuolema niin kuin tulee, että se oli varmaan niin kuin siinä. Ja sit mä en uskaltanut vuoteen niin kuin oikeastaan urheilla. Et mä lupasin tekemään jotain tosi kevyitä semmoisia, mä kävin koiran kanssa lenkillä ja ekat lenkitkin oli semmoisia, että mä niinku muistan, että vitsi, mä oon niinku huimaa, mä menoin jo tuohon puuhun ja mä niinku itken siihen silleen, että mä en pysty enää niinku ikinä liikkuu. Ja sit mä kävin tosi paljon sitä läpi, että mitä mä nyt sit niinku elämässä, että mitä mä teen, kun se liikuntalma, se fyysisyys on niin tärkeä. Ja se on antanut sulle myös niin, tosi paljon. Niin, ihan hirveästi kaikki kokemuksia, ihmissuhteet ja ihan valtavasti. Ja nyt yhtäkkiä mä olin niinku silleen, silloin ajattelin, että mä olin luopua siitä niin kuin kokonaan. Iso identiteetti, mikä sulla on ollut. Niin, se oli niin kuin tosi iso kuva. Silloin mä ehkä tajusinkin, että kuinka iso se oli. Mutta sitten myös sen, että kuin niinku ehkä epäterveellä tavalla mä olin niin kuin suhtautunut siihen silleen, että mä olin niin kuin aika armoton itselleni siihen. Tai niin tosi, tosi armoton, että kun kisataan, niin sitten kisataan niin, kuin niin kovaa kuin vaan pystyy. Että ei niin kuin mitään vaihtoehtoja. Treenataan kovaa ja paljon treeniä ja niin kuin sellaista niin kuin kovuutta. Semmoista niin kuin ihme, niin kuin, mä tiedän mistä se on edes tullut se ajatusmaailma. Mutta todella niin kuin rankkaa se meininki. Ja sitten siinä meni vuosi ja jotenkin siitä sitten se vaan niin kuin vähän niin kuin meni. Että sitten pikkuhiljaa se niin kuin mä rohkaistuin tekemään enemmän, mutta kyllä mulla siinä oli semmoinen koko ajan, että okei, mä en varmaan ainakaan kilpaile. Mutta kyllä mä niin kuin pystyin kuitenkin toimimaan. Mutta kesti tosi kauan saada se itseluottamus siihen liikkumiseen takaisin. Ja tietenkin mä oon siis ihan super onnekas, että mä niin kuin pystyin palautumaan siihen liikunnallisuuteen mukaan. Mutta mulla meni vuosia, niin kuin, että mä en oikein nauttinut ikinä siitä. Ja aina kun mä treenasin, jos mä treenasin vähän kovempaa, niin kuin mitä mä en siis juurikaan tehnyt, niin mä kuitenkin olin vähän se takaraivassa, niin nyt varmaan niin kuin tulee joku taas niin kuin tämmöinen kuolema tai vastaava. Niin sen kanssa niin kamppailisin tosi paljon. Mutta sitten sit mä menin judoon ihan sattumalta judon peruskurssille
poika aloitti judon, niin, niin mun houkuteltiin aikuisvimmana, että voinko mä nyt mennä, että siellä kuitenkin niskaa väännetään kaikkea normaalia. Mutta sitten mä menin, ja tota, sen myötä, tässä on nyt vissiin 5 vuotta, kun mä aloitin sen, mä en ole siis nyt vuoteen käynyt tietenkin aika koronat ja muuta, mutta tota, se jotenkin sitten se judo, niin mä taas pystyin keskittyä siihen liikkeeseen, ja mulla oli niinku siellä semmoinen vähän, että no, nyt mä nautin tästä liikunnasta. Että kun se kahvakuulema oli tehnyt sitä kyllä tuon onnettomuuden jälkeen, tai siis on, ja mä olin käynyt muutamissa kisoissa, mutta mä olin vähän sellainen, että no en mä oikein, mä vähän tästä teen, ja yritän niinku, että mä yritin todistaa, että mä pystyn siihen kaikkea tämmöistä, mutta sitten puuttui se, että niinku sydän ei ole ehkä silleen mukana, että siinä oli vähän se, se trauma tai joku. Ja sitten se judo toi, ja sitten, aa, no mutta hei, mä voin opetella kuperkeikkoa, mä voin opetella niinku ukemeita ja kaikkea tämmöisiä siistejä, ja sit silloin sitä painii, ja pystyy painii varsinkin enemmän. Siinä on siitä, mutta siinä on maa, silloin ollaan matossa niinku tosi paljon, ja sitten kyllä siinä niinku paikat meni jumiin ja niskat hyvin, ja, mutta sitten jotenkin mä siedätyin niinku siihen, että no tää nyt niinku on ihan fine. Ja tota, sitten se niinku pikkuhiljaa ehkä auttoi mun vähän unohtaa sitä tapahtumaa. Mutta tuossa on niinku ehkä yksi semmoinen, että mä en ikinä välttämättä kuolemanpelkoa siellä silleen, kun on käsitellyt siitä ton takia. Ja se on ehkä ollut vähän sikä typerästi tehty. Ja mä oon myöhemmin sitten käynyt sitä jonkin verran läpi niinku tietyissä yhteyksissä niinku ammattilaistyyppien kanssa vähän. Mutta tavallaan... No, se oli semmoinen ehkä, mikä olisi kannattanut tehdä, että jos mä nyt just tapasin uudestaan toi, niin mä hakeutuisin johonkin, mä voisin puhua siitä nimenomaan kuolemanpelosta, mikä pystyi jäi niinku tekemättä, että se on ehkä aiheuttanut jotain tiettyjä semmoisia jänniä. Tai siis mulla on ainakin tosi voimakas semmoinen asenne monesti jutut, että tämä voi olla viimeinen kerta, kun ikinä pystyn tällä tekemään tämmöisiä kelloja, mikä sit on hyväkin juttu joskus, koska sitten ehkä siinä pystyy arvostamaan tilannetta, vaikka, niin kuin, et, vaikka nyt mennään häivikaa kertaa tässä ikinä, niin kuin näin, mutta tota, on se ollut vähän häiritseväkin kyllä. Mutta siis tavallaan treenasin itseni sairaalaan kyllä, koska jos mä olisin tehnyt sen jotenkin 80% teholla, niin voi olla, että ei olisi ollut mitään tätä. Mutta sitten mä en olisi ikinä kelannut näitä kiuttuja.